nauha on nyt pyyhitty vai mitä tää on, mutta meinaa ainakin vaikutti siltä, kun ei sieltä kuulunut mitään kunnollista. Mä oon tässä nyt viettänyt tätä hiljaiseloa Julian kuoleman jälkeen. Ja tuvaa noin joulu on nyt ulos, nyt on taas. Tänään on, mikäs tänään sit muuten on, mutta täytyy katsoa oikein lehdestä. Torstai 22. Ja tässä on kun niinku 3-4 päivän päästä joulu. Mikä ei mulle yleensä sano yhtään mitään. Koska mä en yleensäkään rekisteröi sitä humpuukia yhtään miksikään, joku helvetin jehduksia enkä mitään muita koetta. No mulla on ihan yhden tekevä. Mutta voihan sitä muuten juhlia tätä talven selän taittumista. Tai en mä tiedä, onko se nyt vielä taittunut, mutta meinaa ainakin päivät alkaa sieltä taas pitenee. Pikku hiljaa. Ja mukava, kun kevättä kohti mennä ja pääsee taas niin kuin mökilläkin tuhlimaan jotakin. Sikäli jos terveyttä piisaa. Muuten tässä on mennyt kohtalaisesti, mutta tuo lonkka tai molemmakin lonkan, ne on nyt semmoisessa kunnossa, että ei tarvitse aamusti päästä ylös petiltä. Että se on semmoista konstailemista, ettei kaaru perkele turvallis, kun nousee ylös. Ja tuo yrittää nyt pikkuhiljaa potkia ja liikutella itseä, että pääsisi taas niinku vauhtiin näin. Jaksaa tehdä nää touhut. Mä en nyt niin helvetin vanha vielä ole, mutta kun mä oon vielä 80-kään, mutta tuo näyttää vaan, että se rupee rasittamaan jo tämä ikä, pikku hiljaa. Ainakin se rasittaa jumalauta niitä tota muistia. Ja Kari ei sitä jumalauta ymmärrä, että muuta on muisti kadonnut jo puoliksi siitä, mitä se oli. Kun se haukkuu mua, kun hän justiin sulle sanoi, että sillä ja silloin hän menee ja sitä hän tekee. Ja vittu, kun mä menen vahingossa kysymään sitä siltä, että jaa, mitä sä nyt meinaat tehdä, niin sieltä tulee taas semmoinen ryöppö silmille, että perkele, kun sä iljuutti, että jumalauta ymmärrä mitään, eikä sä kuuntele mitään, eikä sä ei muista mitään. Ja tätä sitten kato. Tätä saa ne kuulustella sitten lopun ikään. Mutta tuo, mikä siinä, kuulustellaan pois. Ei se siitä miksikään kummallista. Mun tuli vaan mieleeni se, että mä tein kyllä saman virheen jumalauta itse silloin kun äiti muoria kävin katsomassa, kun se oli yli 80 tuolla. Kun se asui Helmin tykönä siellä Vintisi. Mä tein ihan saman virheen jumalauta, kun Kari nyt tekee. Kun juteltiin jotakin ja äiti jutteli omia juttuja ja muuta ja mä juttelin muita päivän tapahtumia ja kaikkia, niin se kysyi minuutin päästä, että kuule, oletko sä siellä käynyt ja siellä käynyt. Vaikka mä justiin se sanoin, että mä olin justiin käynyt siellä. Kun se ei perhana muistanut mitään. Ja mä joko lauta onneton kirjoisin ja mä en ole ikään nyt helvetti tuonoini kuullut, kun mä just sanoin, että mä kävin siellä. No juu, eihän muistanut sitä, juu. Ja nyt mun tuli mieleen, että voi perkele, se, nyt se lyö takaisin saakka, eli tää ei sama juttu. Ja mä silloin haukui äitiä, että kun mä se muistan mitään, niin nyt on käynyt ihan samalla tavalla mulla. Ja Kari haukkuu mua nyt sitten, että miksi sä perkele taas kuulustellut ja
ja tuo noin, niin ymmärtänyt mitä hän sanoi. Joo, mutta tämä on tämmöistä. Mun täytyy sanoa 2-3 kertaa kuulla se sama asia ennen kuin se rekisteröityy tuonne päähän. Tämmöinen on juttu. Ei sillä mitään mahdollista, kun ikää tulee. No mä täytän nyt vasta ensi maaliskuussa, niin mitä se nyt on, 79. Tämä nyt ihan 80 vielä on. Enkä tiedä eläkevää niin kauan, mutta ihmettelen yleensäkin, että se saatana ruljanssi, minkä mä elämässäni olen käynyt läpi, niin ihmettelen, että vieläkin henki pihisee. Että kyllä mulla jollakin tavalla rautainen kunto on täytynyt olla nuorena silloin, kun se tuli varmaan merellä olos justiin. Silloin kun mä laivoissakin olin, niin mä ihan noin vaan leikilläni ja huvikseni niin kiipäsin yhtäkkiä niitä mastosta tulevia vantteja. Katso, kun tulee niitä teräsvantteja, tulee alas sinne reelin kiinni. Mä ihan noin vaan leikillä, niin kiipäsin aina niitä pelkillä käsivoimilla ihan tuo noin masto huippuun asti ja takaisin. Ja siihen ei pystynyt kyllä monikaan poika saatana siihen aikaan. Moni ihmetteli oikein, millä helvetillä sä pääsit tuonne mastoon asti. Ne pääsi puoleen väliin toiset ja toiset ei siihenkään. En tiedä, mutta mä halusin saatana niin kuin eikö tiedä voimistella tai jotakin semmoista, että saa niin kuin voimaa ranteisiin. Kyllä se on perkele paljon auttanut mua kyllä elämänvaiheessa. Monessa paikassa. Mä oon tehnyt raskastakin työtä ja helvetin raskasta työtä. Ja tuona oli kaikkia semmoista. Lämmittäjänäkin olisi kolipaateissa, jumala auttako. Uuneissa oli 1200 asteen kuumuus ja tuo noin, niin auvasit luukun perkele ja rupesit lappamaan hiiltä sisään saatana vieköön, niin kyllä siinä heki lensi jumalauta ja sai varo, ettei turpa palannut ja tätä se oli kattu. Vanhoissa kolilaivoissa. Sitä ei enää kukaan nykyajan merimies ymmärrä, mitä se oli siihen aikaan. Kolitrampeissa seilaaminen. Nykyisin ne on niinku hotellis perkele, kaikki nappia vaan painellaan saatana viekö ja tuo. Ja on luksus, kämpät ja tuo niinku laivas meinaa ja televisiot ja kaikki CD:t ja kaikki mitä helvettiä siellä onkaan nykyisiä. Ja kun meillä oli niinku mottossakin, voi jumalauta. Kolikamina oli nurkassa semmoinen perhana viekö, se oli jollakin tavalla hiuva köytetty sinne nurkkaan kiinni, ettei se merikäynnissä tuonut, niin lähtisi liukumaan pitkin lattia ja turkkia. Ja tuohon monta kertaa kävi niin, ja jumaliuta, että kun oli kova hiivari näissä merenkäynnissä, niin se piru irtosi sieltä niistä pirikkeistä ja lähti seilaamaan pitkin turkkia. Ja tuo, meillä oli helvetin kova työ saada se takaisin paikoille, ettei se polttanut koko saatana laivaa ja skanssia, kun se oli hiiliä vaan siihen hakattiin. Niin hiiliä pistettiin kato kuulusta sisällä ja tuo noin kivihiiltä meinaa ja sillä se niin kuin lämmitti sen skanssin sitten. Ja skanssit oli semmosia näin, että meilläkin oli motto, niin oli tuon oli 6 miestä samassa skanssissa. Skanssi tarkoittaa siis sitä nytin tapasta tai semmoista, mikä siellä keulassa oli. Niin kummallakin puolella oli 3 koijaa, siis sänkyä. Ja 6 miestä oltiin kaikki saatana samassa skanssissa. Ja siinä keskellä oli sitten pöytä, missä syötiin. Ja muuta sitten aina vapaa-aikoina, silloin ruoka-aikoina ja muuta. Että tämmöistä se oli meinaa ennen vanhaa merimiesten elämä. Ei se saatana ole semmoista kuin nykyisin, että tuo noin, painellaan vaan nappeja ja
tehdään yksi reisu saakeliviehö ja sitten saadaan olla taas kuukausi maissa samalla palkalla. Kyllä tää on ihan hullua touhua nykyisin. Tai en mä tiedä mitä se on, mutta kyllä mä se hyvä on, että se on eteenpäin on mennyt, mutta kukaan ei muista sitä, kyllä perkele viekö oikein sitä vanhan Skönemannin elämää. Se oli tosi elämää se. Silloin kun ryypättiin reilusti, ja silloin kun tapeltiin, niin tapeltiin reilusti. Kaikki oli katoiksi tie all right. Oltiin maissa, jos mentiin mihin satamaan hyvänsä. Sanotaan nyt vaikka tässä Euroopan maissakin, niin jos mentiin Saksaan tai Espanjaan tai Belgiaan tai Hollantiin. Satuttiin samaan kapakkoon svenskien kanssa, niin ei siinä jumalauta kauaa kulunut, kun siellä nyrkit heilu saakeli viekö ja pullot lensi, että kyllä se oli semmoista touhua siihen maailmalle. No ja kun esimerkiksi naisen, niin naisetkin tuvanoin, niin ne jollakin tavalla saatana halveksi ruotsalaisia. Ne tuli kyllä härmäläisen kanssa heti, kun ne vaan löysi suomalaiset. Heti tuonut, niin tuli treffi, mutta ruotsalaisten kanssa se oli ihmeessä. Muistan tuo, kerrankin me oltiin tuonut, niin Rostokissa me oltiin muistaakseni. Niin tuo, istuttiin siinä tuonut, niin tyttöjen kanssa, me oltiin hajattu pari mukavaa tyttöä kaverin kanssa. Istuttiin ja ryypäiltiin jotakin viiniä siinä. Ja siihen tuli saatana, sitten tuli svenskejä, kato sisälle, niitä tuli useampiakin. No helvetti, kato sodan jälkeen, niin kyllä mä sen tiedän, että niin kuin suklaat ja kaikki tämmöiset kahvit ja naisun, niin nehän oli, ne oli jumalauta ihan huipputuotetta. No niin, eikö nää perkele svenski, kun ne näki, me oltiin kahden kauniin naisen kanssa siinä pöydässä, niin tuli siihen näyttelemään suklaa noita levyjä ja nailonsukkia ja muita ja perkele vieköön ne tuonoo, niin ne tytöt meni ja sylkäsi saatana päin niitä svenskejä, sanoo, hyi vaan, meitä huvitti oikein jumalauta. Ne ei ollenkaan ottanut onkea sitä, että niitä olisi nyt voinut saada nailonsukat tai kuhlaalevyjä, voisi lähtenyt niiden mukaan, mutta eivät lähteneet. Ja tämmöistä tämä elämä on katu maailman varrella kaiken. Se oli sodan jälkeen silloin katu, kun Saksassa ei ollut mitään. Se oli täysin kuolleessa pisteessä Saksa silloin. Että täytyy ihailla, millaisen nyt on noussut meinaan maailman johtavaksi teollisuusvaltioksi. Kyllä se on, täytyy sanoa, että kyllä se on ihme. Silloin niillä ei ollut mitään. Ne oli hakattu niin maahan perkele viekö, enkä mä sitä kyllä ihmettele, vaikka hakattiinkin maahan ja pommitettuun, kun se saatana Hitleri meni ja tuo tuhos koko kansan saakeli viekö. Ei jumalauta, niin se kansa ei kokonaan kyllä ollut Hitlerin puolella. Sitä mä en ikänä kyllä hyväksy. Muistan silloin, kun mä siellä Saksassa olin vankileirilläkin ja siellä Pölitsin vankileirissä tai Raamatun leiri, se paremminkin oli. Joo, ne tuo. Me jouduttiin raivaamaan jotakin helvetin aluetta, oli pommitettu juuri ihan hajalla joku kaupunki siinä ihan Pölitsin vieressä, kun mä en jumalauta muista niitä nimiä, mikä se oli. Vai olisiko se ollut vaan Pölitsi sen nimi sitten, mutta joka tapauksessa se oli pommitettu ihan hajalla. Kun ne yritti pommittaa, katsoi sitä tehdasta, missä me töissä käytiin. Semmoinen suuri kemian tehdas, missä tehtiin tuosta stypivolista tehtiin
bensiiniä ja tuon margariinia kuulemma, vaikka sitä mä ikinä nähty. Joo, ja tuo. Niin piti kertoa siitä raunioiden raivaamisesta, kun se oli ihan maan tasalla se pikkuinen kaupunki. Ja me määrättiin sinne sitten tonkimaan niitä ja katsomaan, onko siellä enää eläviä missään ja mitään muuta. Ja kaikki pois sitten, mitä siellä oli. Ja varvettiin, että jos perkele otatte jotakin, niin se on kuolema edes. Ja siellä kun tonkittiin aivan, niin minäkin löysin perkele vieköä yhden ihan kokonaisen ranskan leivän sieltä saatana kalakin ja paskan joukosta, katso, kun se oli kaikki ihan muussa nuuskana, se koko kaupunki ja talot, niin mä löysin sieltä kalakin ja paskan joukosta, löysin yhden kokonaisen ranskan leivän ja ajattelin, kun nälkäkuolema oli ihan kato saatana sitten, niin silmäin edes, niin ajattelin, että kuolkoon perkele, mutta mä pistän saatana tuo limpun tuonne poveeni ja pistin sen sinne, kato rääsymeni sisälle ja näreen sitä sieltä aina, kato pikkuhiljaa sillä peukalo ja etusorven väliin, niin otin aina pienen murusen ja aina kun ei konepistooli vielä nähnyt, niin pistin sitä suuhun ja perkele, mä sain närittyä sen limpu vähiin päin saatana viekoja. Ennen kuin lähdettiin takaisin sieltä. Ja siinä tuli justiin mieleni tämä kato, että kyllä saksalaissakin oli semmoisia niin sanotaan humaanisia ihmisiä. Siinä kun mä kaapeen ja tonkin sitä saatana niitä tunkijoita siinä, niin siinä oli yksi talo jäänyt sillä lailla pystyyn, ettei tullut vielä hajonnut. Niin mä olin siinä sen talon lähellä, niin sieltä tulee yksi semmoinen keski-ikäinen nainen tulee sieltä ja sillä oli voileipä kädessä, semmoinen paksu voileipä. Ja siinä oli jotakin, mä en tiedä, oliko sinne marmelaari vai mitä siinä oli, mutta muista enää, mutta se viittasi mulle sinne niin, tänne. Mä menin sitten sinne ja kattelin ympärille, että onko tässä perkele noita kestaavon nilkkejä kovin paljon ympärillä ja tuo, eikä siinä sattuu silloin olemaan ja kai se nainenkin se huomasi, koska hän vinkkasi. Mä menin sinne ja he lykkäsi voileipä mulla ja totta kai mä nyökkäsin ja kiitin ja mä ajattelin, voi jumalauta, ei täällä kaikki saatana natseja kyllä ole. Joo ja niin kävi, että mä olin silloin saanut aika hyvässä puskat saakeli ja kyllä sinä sillä reisulla sitten katsoi, kun sai sen ranskan leivän ja sitten vielä sen voileivän perään tai margariinin, että mikä se nyt se oli. Joo, ja tämmöisiä tämä elämä oli, saatana. Mutta niin kävi sitten, kato, kun mentiin takaisin sinne leiriin, niin kaikki joutui tarkastukseen, saatana, ettei vaan ollut ottanut mitään sieltä. No jäikö sinne surkeen joku venäläinen vanki ollut pistänyt veitte ja haarukan tuonne noin sukkaan. Jumalauta, se hakattiin siinä, mä en tiedä, tarvittiin tappaa jumalauta, se hakattiin, kun se löydettiin sieltä sukasta, katso ne veitti ja haarukka. Että kyllä mä olin onnellinen, että mä saatana sitä leipää vienyt leiriinasta, että mä sain sen närittyä ennen kuin jouduttiin ne leirille. Tämmöistä elämä oli silloin siihen aikaan. Kaikkia sitä saatana ihminen tällä iällä kokee ja näkee ja kuulee ja puhuu. Tämmöistä tämä elämä on. Niin tässä alussa mä en huomannut sanoa, että nyt on vuosi 2001.
Ja nyt ensi uutena vuotena se vaihtuu numeroon 2002. Että en olisi ikänä uskonut jumalauta, että mä elän tuononi toiselle vuosituhannelle. Ajattelin nyt jumalauta, että 23 syntynyt, niin se olisi pitänyt riittää se 77 vuotta jo. Se on ihan tuo, no niin kuin matemaattisestikin, mutta kyllä se näköjään perkele viekö, että tämä kunto näyttää kestävän vielä. En tiedä, kuinka kauan kestää, kun tuo, mun on tuo pumppu, mä huomaan se, kun mä polkupyörälläkin ajelen, niin tällä kylmällä ilmalla varsinkin, niin jumalauta siellä yhtäkkiä vetää niin pirusti tuolla noin semmonen kummallinen pistos ja veto, että mun täytyy saatana hypätä pyörän selästä pois. En mä uskalla ajaa enempää. Siellä on joku, kyllä siellä joku saatana tukos on tietysti sielläkin, mutta kun mä olin tässä pari vuotta takaisin, olin kyllä tutkimuksissa ja keskus, eikö tuolla oikein Satakunnan keskussairaalassa, niin tässä Porissa, niin ne pisti mun polkemaan polkupyörää ja sitten tuo noin seurattiin, siinä oli kaiken maailman mittarit, oli sitten saatana pistetty kiinni joka paikkaan ja tuo noin kaksi lääkäriä oli vieressä ja tuo koko ajan hoki, että lisää vaan polje. Joo, ja mä polin perkele niin paljon, kun sit rupesi laata henkimään mä tukkaan, sanoin, on hyvä opeta. Joo, ja sanoin, että ei en mitään kovin pahaa vikaa löydä ainakaan vielä, mutta kyllä siellä saattaa olla, sanoi, että tuo, kun te kerran huomasitte itsekin, että rupeaa pistämään ja tuo henki loppuu, niin kyllä siinä joku jotakin vikaa on, mutta eihän näistä käyristä kyllä tuo uskalla sanoa, että siellä mitään suurempaa vikaa olisi. Siinä on nyt 2 vuotta sitten mennyt ja sitten kun mulla määrässä yksi nuori lääkäri katto ja keskussairaalassa sen jälkeen, niin määrän, että tuo on saanut yhden tuo aspiriinitabletin joka päivä. Mä en nauru sille päin naamaa ja mä sanoin, mitä helvettiä sä hepiset. Eikö ne on perkele naisten semmosia päänsärkylääkkeitä, ne aspiriinit. Niin. Se sanoi, ei ole näin poika, että nyt on tuo noin todettu, että aspiriini ohentaa verta. Se ohentaa niitä klimppejä, jotka justiin tekee sen tukoksen tonne. Mikä helvetin vauhtimo se nyt tottuu. Mä en tiedä mikä on. Niin. Ani tänne syrjävaa, näin. Niin, niin tuo sanoo, että se on nyt todettu, että se pitää veren ohuena. Se ei tee sitä klumppia sinne. No ja tuo, mä oon ottanut sitten, otin ensin alkuun kyllä joka päivä sen, mutta nyt mä oon vähentänyt sen kyllä joka toiseen päivään. Mä ajattelin, että mä oon perkele, niin ihan joka päivä rupeaa syömään. Mutta tuo, jos se tekee jotakin muuta vahinkoa, sitten taas. Joo, ja tuo, kyllä se nyt on mennyt kohtalaisesti, en mä sitä sano. Ja on mulla noita, saan nyt pian. Nitro vai mikä, niin niitä tableteita kyllä on aina varalla, että jos sattuu oikein tuo rupeamaan, eikö tie, tukkimaan hengityksen, niin mä tuo, ja kun tulee kova puristus tuonne rintaan, niin mä otan niitä sitten. En mä ole vielä niitä ottanut.
sattua silloin, kun mä kävin viimeksi tuolla Eijäniemisellä, se on se tuo, joka on tutkinut mun keuhkojuttuni ja kaikki, niin niillä putkilla ja muilla, niin ja mä oon käynyt valla sen tykönä ja katso sitten sen jälkeen, kun ensin oltiin Satalinnassa, siellä mä olin aina Eijän tykönä, ja sitten kun tuo, se muutti, Satalinna muutti tänne Poriin, niin keskus sairaan, niin mä oon käynyt Eijän tykönä. Ja Eija on tuonut, niin viimeksi kun mä siellä kävin, niin sanoi, että se on nyt kohtalaisen hyvän näköinen sun keuhkos, että jätetään nyt tällä, ettei oteta mitään varmaa päivää seuraavaksi käynniksi, että tulet sitten, jos tuo tunnet, että rupeaa keuhkot reistaamaan, niin tule sitten. Sitten niin tuo ilmaa tälle, niin saat tulla silloin sitten vastaanotolle. Pirun kaunis ja hieno nainen, saatana se ei. Se oikein, eikö tiedä, niin se on oikein sellainen inhimillinen. Se ei ole mikään saatana fakkiutunut lääkäri. Se oli oikein sellainen inhimillinen. Se antoi aikaa. Aina kun sinne meni, niin se antoi aikaa. Sillä ei ollut mitään kiirettä. Se kyseli kauniisti ja rauhallisesti ja selitti kauniisti ja rauhallisesti. Kaikki kysymykset, mitä mä annoin ja tein, niin se selitti sen nätisti. Sitten kun oli kaikki mennyt läpi, niin sitten oli kaikki oraat. Ja nythän se sanoi, että ei sun tarvitse tulla tänne nyt. Ennen kuin sitten vasta, jos tunnet, että sulla on jotakin semmoista tukosta, keuhkosta jossakin, niin tule sitten. Tänne. No niin, täissä. Näin tässä on eletty sitten. Kyllä vuosikymmenistä toiseen pikkuhiljaa. Ja en tiedä, mä oon haukkunut kaikki lahtarit ja kaikki muukki saatana vietoon. Niin viimeiseen helvettiin. En tiedä, mihinkä mä itse joudun sitten, mutta kyllä mä niin luulen, että se on sitten pänks, kun ihmisestä henki lähtee. Sen jälkeen ei ole mitään. Muistaako joku teistä jotakin saatana ennen syntymään? Ennen kuin olette syntyneet sitä ajasta. Muistaako teistä joku sitä? En usko, että muista. Ja näin käy sitten, kun lähdettäkin, ja niin kuin minäkin lähden, niin ei varmaan ole mitään muistoa enää siitä ajasta sitten, kun lähdetään. Ja varsinkin, jos, niin kuin minäkin toivon, että mun poltetaan, niin kuin mä oon Karillekin sanonut, että pistä tuhkaks vaan, ja se on sun asia, mihinkäs tuhkan pistät, mutta näin on, että minkäännäköisiä jälleen tekemisiä eikä mitään helvetin uudelleen syntymisiä ei maailmassa ole eikä tule. Kyllä näin on, että turhaa näistä on murehti. Murehti, kun ne, jotka saatana kuvittelee jotakin semmosia, että eikö tiedä, kun pelkää ja kuolemaa ja pelkää lähtö, se kuvittelee, että he syntynyt uudestaan ja kaikkia muuta tämmöistä, niin kyllä se on yhtä helvetin humpuukia ja kaikki tämmöinen. No, tämä on ainakin minun mielipiteeni, että jos mä nyt heitän veivin, niin vaikka huomenna, niin tämä on mun testamenttini sitten. Että tuo ei tarvitse mua surra sen jälkeen, enkä mä pelkää lähteä täältä mihinkään päin. Sielläpähän sitten ollaan joskus, kun maapallo hajoaa taas atomeihin, niin
siellähän sitten taas seilataan maailman kaikkeudessa atomien kanssa. Ja joskus miljardien vuosien takaa, niin taas ne rupeaa yhtymään toinen toisiin ja saattaa syntyä joskus joku maapallon tapana johonkin aurinkokuntaan. Että joskus siellä sitten sattuisi olemaan taas jotakin perkele geenejä, katso meistä vanhoista. Eikö tiedä, niin tuo maapallon arvokkaista. Kyllä tämä on semmoista filosofiaa nyt, että tähän ei ole mitään lisättävää. Kaikki me täältä lähdetään aikanaan.